Pienten panimoiden takaa paljastuu suuria oluita ja vieläkin suurempia ihmisiä. Maltaat ja humalat-sarjassa keskitytään elämään suomalaisissa pienpanimoissa. Sarja seuraa 10 panimon arkea ja juhlaa, niin iloineen kuin suruineen, jakaen samalla hyvän oluen sekä hyvän elämän ilosanomaa. Yksi sarjassa seurattavista pienpanimoista on Hollolan hirvi, jossa valmistetaan olutta keskellä kauneinta päijäthämäläistä maaseutumaisemaa. Hirveään vuosikymmenten ajan luotsanut suoraselkäinen suomalainen mies, oluen ystävä Ilkka Sipilä. Isäntä nimikettä käytä. Hollolan hirvessä olut on Sipilälle sydämen asia, eikä miehellä ole kaupallisia paineita maltaisen lempiharrastuksensa suhteen. Tehdään oluita, josta mä itse tykkään, ja meillä ei oluita tarvitse tehdä ja testata isoilla massoilla, että me tehtäisiin, tyydytettäisiin kaikkia, vaan mieluummin, että jos se itselle maistuu, niin sitten jos osakkaat tykkää, niin se on vielä hyvä. Ekstraa kaikki. Maltaat ja humalat-sarjan keskeisimpiä teemoja on oluen valmistaminen käsityönä. Pienpanimoissa olutta pannaan usein fiilispohjalta, leppoisalla meiningillä, lämmöllä ja rakkaudella. Pienpanimo elämään kuuluu se, että se on jatkuvaa täydellisen tuopin metsästystä ja kanta-asiakkaat käy maistelemassa ja välillä sanoo, että nyt ei ole ihan kohillaan. Mutta sitten joskus ne sanoo, nyt se on kohillaan ja silloin on kiva tunne. Aina ei oluen paneminenkaan ole niin lempeää puuhastelua kuin sivusta katsoen saattaa vaikuttaa. Maltaat ja humalat paneutuu myös pienpanimotoimintaa hankaloittaviin lakipykäliin ja kysymyksiin siitä, onko olut vaaraksi yhteiskunnallemme. Sarjan yhteistyökumppanina toimii Suomen Pienpanimoliitto, jonka puheenjohtaja Pekka Kääriäinen avaa katsojille lakiviidakon solmuja ja lainsäädännön vaikutusta panimoiden arkeen. Meillä on niin kuin monta, todella monta valvojaa ja byrokratia on aika raskas. Raskas myöskin, että sen käytännön hoitaminen kyllä vaatii joskus aikaa ja tupakkia, vaikka en poltakaan. Sarjaa tehdään yhteistyössä myös useiden suomalaisten olutasiantuntijoiden kanssa. Heistä yksi on Kippis olutkäsikirjan kirjoittanut Mikko Salmi. Ei hassumpaa. Kohtuu kirkas. Ja riittävä. Suomalainen olutkulttuuri on vielä toistaiseksi painottunut suurille massoille suunnattuihin keppanoihin, joita löytyy jokaisen marketin ja kioskin hyllyltä. No, viesti on oikeasti se, että kun menette ostamaan sitä mäyräkoiraa tai laatikkoa, niin ottakaa siihen viereen aina pari pulloa jotakin sellaista olutta, jota ette ole koskaan maistanut. Pääasiat kuitenkin tavanomaisesta valtavirrasta poikkeavaa olutta. Ja maistelkaa niitä oluita. Pohjimmiltaan sarjassa on kyse hyvästä oluesta, suomalaisuudesta ja elämän pienistä nautinnoista. Ilkka Sipilälle oluessa ja elämässä yksi asia on ylitse muiden. Harmonian löytäminen.